Kybermaailmasta puhutaan nykyisin paljon. Uutisissa vilahtelevat siihen liittyvät sanat, kuten kyberturvallisuus, kybersodankäynti, kyberrikollisuus ja kyberosaaminen. Mistä kyberturvallisuudessa oikeastaan on kysymys? Käsittelemme seuraavaksi keskeisiä kybermaailmaan liittyviä asioita. Mikä kybermaailma on ja miten sitä voisi kuvailla? Kuinka kybermaailma vaikuttaa arkeemme? Mitä on informaatiovaikuttaminen ja kuinka kybermaailma liittyy meidän kaikkien elämiin? Lisäksi käymme läpi muutamia keskeisiä kybermaailmaan liittyviä käsitteitä. Mistä siis puhutaan, kun puhutaan kyberistä? Yksittäisenä sanana kyber ei tarkoita mitään, vaan sitä käytetään yhdessä muiden sanojen kanssa. Tyypillisesti kaikki kyberalkuiset termit viittaavat sähköisessä muodossa olevan informaation käsittelyyn, eli tietotekniikkaan, tiedonsiirtoon sekä tietojärjestelmiin. Kybermaailma saattaa kuulostaa ilmiöltä, josta vain asiantuntijoiden tulee ymmärtää jotain. Tämä ei pidä paikkaansa, vaan kybermaailma koskee meitä kaikkia. Me kaikki nimittäin elämme arkeamme kybermaailmassa. Arkemme on viimeisten vuosikymmenien aikana muuttunut erittäin nopeasti, eikä muutoksen tahti osoita hidastumisen merkkejä. Päinvastoin. Lähes kaikkiin arkemme asioiden hoitamiseen käytetään nykyisin tietojärjestelmiä, tietoverkkoja ja ohjelmistoja, eli kybermaailmaa. Hieman yksinkertaistaan voidaan sanoa, että kybermaailmassa on kyse bittien maailmasta. Bitti on tietokoneen ymmärtämässä muodossa oleva tiedon yksikkö, jonka arvo voi olla 1 tai 0. Kybermaailmassa kaikki koostuu biteistä. Tätä voi verrata siihen, että fyysisessä maailmassamme kaikki koostuu atomeista. Yhä useammin bittien ja atomien maailmat kietoutuvat toisiinsa. Vaikka esimerkiksi televisio on fyysinen esine, ei se toimi ilman bittejä. Aivan samalla tavoin bittien ja atomien yhteispeliä tarvitaan vaikkapa kaupankäynnissä, terveydenhoidossa tai liikenteessä. Tähän liittyen puhutaan nykyisin paljon digitalisaatiosta. Digitalisaatio tarkoittaakin myös bittien maailman ja kybermaailman levittäytymistä yhä laajemmalle kaikkialle elämiimme. Kybermaailma ja sen bitit siis vaikuttavat meihin kaikkiin, eikä meistä kukaan voi enää jättäytyä kybermaailman ulkopuolelle. Siksi on tärkeää, että me kaikki tiedämme ja ymmärrämme perusasiat kybermaailmasta. Olemme varmasti kaikki vähintäänkin kuulleet uutisia siitä, kuinka erilaisten tietojärjestelmien toimintahäiriöt ovat vaikuttaneet tavallisten kansalaisten elämään. Ostoksien maksaminen kortilla lähikaupan kassalla ei ole onnistunut, palkka ei ehkä ole tullut tilille ajallaan, tai kaupungin liikenne on ruuhkautunut liikennevalojen ohjausjärjestelmän seottua. Kriittisellä infrastruktuurilla tarkoitetaan kaikkia niitä palveluita, järjestelmiä ja rakenteita, jotka ovat yhteiskuntamme toiminnalle elintärkeitä. Esimerkkejä kriittisen infrastruktuurin osista ovat muun muassa maksujärjestelmät, liikenteen ohjausjärjestelmät tai vaikkapa sähköverkko. Kriittinen infrastruktuuri ja kybermaailma ovat nykyään kietoutuneet yhteen niin tiukasti, että useimmissa tapauksissa kriittiseen infrastruktuuriin kuuluvat järjestelmät eivät enää voi toimia, jos kybermaailma ei toimi. Järjestelmille kuuluvien tehtävien suorittamiseen ei useimmiten ole vaihtoehtoisia tapoja. Siksi monet arkemme toiminnot ovat täysin riippuvaisia kybermaailman toimivuudesta. Arjen häiriöt ovat ikäviä, ja pahimmassa tapauksessa niistä voi aiheutua myös merkittävää haittaa ja jopa vaaraa. Ennen kaikkea ne rasittavat kuitenkin henkisesti. Totuttujen toimintojen ja rutiinien häiriintyminen saattaa horjuttaa turvallisuuden tunnetta ja saada meidät epävarmoiksi. Tämä on normaalia, ja onkin hyvä jo etukäteen pohtia sitä, kuinka selviämme, jos yhteiskuntamme perustoiminnot eivät joskus toimisikaan niin kuin tavallisesti, esimerkiksi kybermaailman ongelmien tai jonkin muun syyn vuoksi. Käydäänpä sitten läpi muutamia kybermaailmaan liittyviä keskeisiä käsitteitä. Kybertoimintaympäristö on digitaalisen informaation käsittelyyn tarkoitettu toisiinsa yhteydessä olevista tietokoneista ja muista laitteista sekä tietoverkoista muodostunut ympäristö. Kyberuhka tarkoittaa mahdollisuutta sellaiseen kybermaailmaan vaikuttavaan tekoon tai tapahtumaan, joka toteutuessaan vaarantaa kybermaailman oikean ja virheettömän toiminnan.
Kyberturvallisuus on kybermaailman turvallisuutta. Se tarkoittaa sitä, että erilaiset kybermaailmaan kohdistuvat uhat ovat hallinnassa ja kybermaailma toimii oikein ja virheettömästi. Tällöin esimerkiksi kybermaailman toimivuudesta riippuvainen kriittinen infrastruktuurikin toimii oikein ja on luotettavaa. Internet of Things, eli esineiden internet, tarkoittaa internetin laajentumista laitteisiin ja koneisiin, joita voidaan ohjata ja mitata verkon kautta. Esineiden internet on yhä useamman arkea. Esimerkiksi pesukone voi olla yhteydessä internetiin. Palvelunestohyökkäys tarkoittaa verkkohyökkäystä, jossa pyritään estämään tietyn verkkopalvelun tarkoitettu käyttö. Tavallisimmin hyökkäys toteutetaan kohdistamalla palveluun niin paljon verkkoliikennettä, että palvelu ei enää suoriudu tehtävistään. Phishing, eli tietojen kalastelu, on toimintaa, jolla pyritään saamaan haltuun luottamuksellisia tietoja, esimerkiksi henkilö- tai tilitietoja niin, että esiinnytään tiedon saantiin oikeutettuna tahona. Näiden tietojen avulla voidaan sitten pyrkiä saavuttamaan esimerkiksi taloudellista hyötyä. Tietojärjestelmä on ihmisistä, tietojen käsittelylaitteista, tiedonsiirtolaitteista ja ohjelmistoista koostuva järjestelmä, jonka tarkoituksena on informaatiota käsittelemällä tehostaa tai helpottaa jotakin toimintaa tai tehdä toiminta mahdolliseksi. Tietoturva viittaa kaikkiin niihin järjestelyihin, joilla pyritään varmistamaan tiedon käytettävyys, eheys ja luottamuksellisuus. Tietoturvaan kuuluvat muun muassa tiedon, laitteistojen, ohjelmistojen, tietoliikenteen ja tiedon toiminnan turvaaminen. Yksilötasolla tietoturva tarkoittaa tärkeiden tietojen ja laitteiden suojaamista. Trolli on viesti tai henkilö, jonka ensisijainen tavoite on ärsyttää ihmisiä, aiheuttaa ristiriitoja tai aiheuttaa turhien viestien kirjoittamista. Yleensä trollaaja esittää jostakin aiheesta äärimmäisen mielipiteen, vastustajien kantaa halventaen ja muiden argumentteja huomioon ottamatta. Trolli liittyy käsitteenä usein informaatiovaikuttamiseen. Mistä siinä on kyse? Sanotaan, että tieto on valtaa. Siksi tietoon, eli informaatioon, pyritäänkin vaikuttamaan koko ajan. Arjessamme esimerkkejä tällaista vaikuttamista ovat muun muassa mainonta tai valistuskampanjat, joilla meitä yritetään saada syömään terveellisemmin tai liikkumaan enemmän. Tietoon vaikuttaminen on merkittävä osa myös valtioiden välisiä suhteita ja erilaisia kriisejä. Tällaisissa tapauksissa puhutaan informaatiovaikuttamisesta tai informaatiosodankäynnistä. Niillä tarkoitetaan vaikuttamista kansalaisiin, päätöksentekijöihin ja toimintakykyyn ohjailemalla saatavilla olevaa informaatiota ja sen kulkua. Teknologia on muuttanut suomalaistakin viestintäympäristöä huomattavasti. Perinteisellä medialla ei ole enää pitkään aikaan ollut viestinnällistä monopolia, vaan kuka tahansa voi saavuttaa hyvinkin suuria yleisöjä internetin ja sosiaalisen median kautta. Siksi informaatiovaikuttaminenkin on nykyisin helpompaa ja usein huomaamattomampaa kuin aiemmin. On tärkeää, ettemme kyseenalaistamatta usko kaikkea, mitä esimerkiksi sosiaalisessa mediassa näemme. Siellä välitettävä tieto voi olla tahallisesti vääristeltyä tai täysin virheellistä. On olemassa jopa kokonaisia verkkosivustoja, joiden tarkoitus on levittää virheellistä ja jonkin tietyn toimijan etuja palvelevaa tietoa. Tällöin voidaan puhua valemediasta. Oikeat mediat tarkistavat välittömänsä tiedot ja pyrkivät aina mahdollisimman virheettömään viestintään, vaikka niilläkin toki usein on omia tavoitteita ja tarkoitusperiä. Informaation vaikuttamiselta suojautuminen perustuu osaamiseen ja tietoon. Informaation lähdettä kannattaa aina pyrkiä arvioimaan sitä koskevan tiedon perusteella, ja samasta aiheesta kannattaa pyrkiä hankkimaan tietoa useista eri lähteistä. Tällöin voi kehittää niin sanottua media- tai monilukutaitoaan, joka on yksi modernin yhteiskunnan uusista kansalaistaidoista. Kun puhumme kyberturvallisuudesta, voimme puhua myös tietoturvasta. Jokaisen digitaalinen identiteetti, esimerkiksi pankkitunnukset ja erilaiset palveluiden salasanat, ovat sellaista tietoa, joka kannattaa ja jonka haluamme turvata. Tähän voimme itse vaikuttaa esimerkiksi pitämällä erilaiset laitteet ja niiden ohjelmistot päivitettyinä sekä käyttämällä virustorjuntaohjelmia ja eri salasanoja eri palveluihin. Toisaalta on myös paljon sellaisia asioita, joihin emme voi vaikuttaa, mutta joiden ymmärtäminen on tärkeää. Arjessamme moni asia on kytkeytynyt verkottuneeseen tietoyhteiskuntaan. Vesi tulee hanasta ja sähkö pistorasiasta, mutta niin ei tapahdu ilman kybermaailmaa. Erilaiset toiminnot ovat hyvin riippuvaisia kybermaailman toimivuudesta.
maalais- ja kaupunkilaisjärjellä pääsee pitkälle. Usein sellainen asia, joka kuulostaa liian hyvälle ollakseen totta, ei olekaan totta. Kaikkein tärkeintä on kuitenkin muistaa, että kybermaailmasta on enemmän hyötyä kuin haittaa. Se tekee nykyisen kaltaista elämästämme mahdollisen. Kybermaailmaa ei kannata pelätä.